vaan myös ne jälkeen möin niitä niin, että siis möitte niitä joulukortteja ja keräsitte rahaa ja tätä tehtiin ja kakkuja ja keräsitte rahaa ja nyt ne on eka kertaa silleen, että ne on niissä kerätyillä rahoilla ostetut lauat jätkillä, että ne on ollut niinku noilla meillä lainalaudoilla. Vieläkö se tulosta? Miten sä oot päätynyt tänne Symppiksen henkilökuntaan? Se oli yli 2 vuotta sitten, mä tulin tekemään Radio Kontulan juttua yksinäisten iltaan tänne. Tää hurmas kerrasta. Mähän pelkäsin tätä tilaa niin kuin muutkin. Mistä sä saat sen energian ja innon tähän työhön, jos palkkaakaan ei makseta? Just siitä, että jos sanotaan, että 1/100 ihmisestä saadaan niin kuin oikean elämän syrjään, niin siitä kun mä muistan heidän nimensä ja siitä, että he arvostaa mua niin paljon, että mä sanon, että esimerkiksi, että täällä ei voi toimittaa mitään huumekauppoja tai jotain, niin mulle kukaan sanoo haista sen tai tää, vaan ne sanoo okei, me lähdetään. Onko sulla vielä jotain muita harrastuksia tämän jälkeen? Siis mullahan on 2 lasta ensinnäkin, viivat aikaani hyvinkin. Sitten mulla on iso koira ja ukkotyyppinen ratkaisu. Niin. Ja niin kuin mä sanoin, mulla on se Nissan Micra, sekin vie joku verran aikaa. Ja sitten valokuvausta mä harrastan ihan tosissani ja sitten meillä on toi nettiradio. Mä teen tietokoneiden kanssa tosi paljon kaikkea, bloggailen, mulla on 8 blogia ja meidän blogi siinä tää meidän. 8 blogia? Joo. Todellakin itsensä toteuttajatyyppiä. Mä jättää jotain jälkeä tähän maailmaan. Mä en tiedä onnistuuko se ikinä. Mä en tiedä millä lailla mä sen jälkeen jätän, mutta kyllä mä sen jotenkin jätän. Joo. Muullakin kuin geeniperimänä.